Jyväskylän yliopistossa järjestettävät suuret väittelyillat ovat olleet suosittuja koko syksyn ajan. Visio lähtee ottamaan selvää tämän kevään ensimmäisestä suuresta väittelyillasta. Hyvää iltaa, hyvät ihmiset. Tämä on suuri väittelyilta, jossa on mahdollista väitellä ihan mistä tahansa ja väittää ihan mitä tahansa. Tänään meillä on luvassa jälleen 3 suuremmoista väittelyä, joissa etsitään sielunkumppania. Yritetään hallita julkisuutta ja mietitään, että pitääkö sinne ylähuulen alle laittaa sitä mälliä vai ei. Meillä on kuitenkin tällaisia niin kuin ei-konventionaalisia väittelyn aiheita, että meillä ei väitellä esimerkiksi nyt tuloveroista tai jostain tällaisista vähän paperinmakuisista aiheista, vaan meillä on niin kuin tällaisia ihmisläheisiä aiheita, niin kuin mä haluaisin nähdä. Tähdilainen showsta tulee aivan loistava. Mä uskon, että ensimmäinen poliitikkojen väittely on hyvin tällainen aggressiivinen, viihdyttävä. Toinen väittely, missä on siis toimittajat Matti Tyynysniemi ja juontaja Susanna Laine. Siitä tulee hyvin tällainen mielenkiintoinen ikään kuin totuuden etsimisväittely, mä luulen, jossa niin kuin eri puolilta ikään kuin asiaa tarkastelevat henkilöt ottavat yhteen. Ja sitten tietenkin Johanna Tukiaisen persoonaa ei voi kukaan vastustaa. Minkä takia alkoholi pitäisi olla niin paljon kalliimpaa? No kun me silloin 2004 laskettiin sitä alkoholin hintaa vähentämällä sitä verotusta, silloin muuten, tiedättekö ketkä sitä vastusti? Sitä vastusti kaikki terveydenhuollon ammattilaiset ja poliisit, koska me tiedämme minkälainen juoppokansa tämä on. Jos poliisit sitä vastusti, niin mun pitää uudestaan miettiä omaa. Paavo Arhimäki, väittelit nuuskan puolesta. Minkälainen fiilis tuosta väittelystä jäi? No aika hyvä fiilis. Että siinä kävi vähän niin kuin mä arvelinkin, että Asko Seljänvaara on aina jokerikortti, että koskaan ei tiedä mitä tulee. Ja nytkin tuli yhtäkkiä se näkemys, että ei nuuskaa pidäkään kieltää. Mikä suunnitelma? Meinaatko jäädä katsomaan tänne näitä muita suuren väittelyillan väittelyitä? No mä olisin halunnut jäädä, olisi ollut tosi kiva jäädä ylipäätänsä Jyväskylään yöksi, mutta meillä on huomenna aamun kello 10 eduskunnan urheilukerron futsal-otteluita ja silloin, jos sinne ei mene, niin suututtaa eduskunnan vaksit ja se kansan voi suututtaa, mutta eduskunnan vakseja ei. Voiko futsalia pelata nuuskahuulessa? Varmaan vähän huonosti. Eikö se ole enemmän lätkän pelaajan juttu, sen nuuskahuulessa pelaaminen? Susanna, sä väitteet tänään aiheesta, voiko julkisuutta hallita? Ootko itse pystynyt hallitsemaan sun omaa julkisuuskuvaa? Sitä pystyy hallita jo välillä ja tietyllä tavalla, mutta just tuossa keskustelussa haluan tuoda ilmi sen, että siinä on tiettyjä semmoisia osa-alueita, mihin ei pysty vaikuttamaan. Millaisia tämmöiset osa-alueet on? Esimerkiksi jos on jossain tuotantoyhtiössä töissä, esimerkiksi juontajana tai artistina tai esiintyjänä, niin sä olet velvollinen kertomaan lehdissä siitä kyseisestä vaikka esityksestä tai ohjelmasta, ja sitten yleensä lehtijutut ei perustu ikinä näihin, että hei, että odotan innolla tulevaa työtäni TV:ssä, vaan siinä kerrotaan, että hei, olen sinkku ja etsin miestä. Aivan. Kuinka paljon sä oot tällaisia haasteluja joutunut antamaan? Joutunut ja päässyt, siis totta kai siinä on myös se hyvä puoli, että sitten kun on freelanceri samalla, niin siitä on myös hyötyä itselle hirveästi, että on esillä. Mutta kyllä niitä joutuu aina antamaan sitten, kun tulee joku uusi juttu, niin kaikki naisten lehdet ja päivälehdet ja tommoset, kyllä pystyy jostain kieltäytymään tietysti. Ootko sä löytänyt sun omassa elämässä vielä sielunkumppania? Olenko löytänyt? Joo. Joo, kyllä mä oon löytänyt yhden kerran. Jos puhutaan sielunkumppanuudesta, niin ehdottomasti kaikille ihmisille on olemassa useita eri sielunkumppaneita. Kaikkea voi kokeilla, että ei ainoastaan mä usko siihen, että on pakko käydä baareissa, notkuu ulkona joka ilta, että löytää sielunkumppanin, mutta pitää olla avoin kaikille mahdollisuuksille. Että se, että sulkee kaiken ulkomaailman ulkopuolelle, että on vaan kotona möllöttää ja ei lähde mihinkään eikä tee mitään, niin totta kai se karsii mahdollisuudet löytää ketään ihmisiä. Niin kuin sanotaan Raamatussa, että etsikää, niin teille annetaan, kolkuttakaa, niin teille avataan. Pitää yrittää, pitää haluta, pitää asettaa päämääriä elämässä. Että mä haluan jonkun tietyn asian ja sitten täytyy tehdä strategia, mitä tehdään sen eteen ja sitten toimitaan sen mukaan. Miksi musta tuntuu, että onnellisempi loppu olisi, jos se ei olisi että ihmiset vaan keskittyisi sieluun? No, hirveän monet miehet, ainakin Suomessa tosi monet miehet ei keskity ulkonäköön. Hei, olen Johanna Tukiainen. Aina kun olen Jyväskylässä, katson Visiota.